Liikunta on elämän suola ja arjen jaksamisen tärkeä osanen. Liikkumiseen tarvitaan kuitenkin motivaatiota, mikä usein löytyy vaihtelusta, uusista lajeista tai harrasteista. Mutta mistä ne juuri itselle sopivat lajit löytyvät, onkin usein hyvin vaikea kysymys. Se, miksi me ollaan täällä tänään ihan nurin perin ja ylös alasin, niin niitä, siitä saa syyttää noita. Mikä ihme on Sportsetter? Sportsetteri on liikunnan Spotify. Meiltä löytyy yli 300 aktiviteettia, jota pääsee koittaa, että pystyt löytämään parempia liikuntalajeja ja tehdä sen kokemisen helpoksi. Hyvä, lähtää kokeilemaan. Tehdään näin. Sportsetter on pieni suomalainen startup, joka sai alkukipinänsä, kun perustaja Niko Karstikko etsi ystävänsä kanssa ajanvieten liikuntaa Yhdysvalloissa ja totesi harrastuspaikkojen löytämisen vaikeaksi. Idean varaan perustettiin palvelu, joka kerää liikuntapaikkoja yhteen ja tarjoaa käyttäjilleen mahdollisuuden päästä kokeilemaan kaikkea uutta pienellä hinnalla. Palvelu toimii niin, että kännykkäsovelluksen tai nettipalvelun avulla luodaan henkilökohtainen liikuntaprofiili, jonka perusteella palvelu ehdottaa juuri oman makuun soveltuvia lajeja. No, jos mulla tänään olisi tässä niinku aikaa muutama tunti tehdä jotain, niin mitä mä voin tuolta löytää? No, saatat appi esiin ja sitten sen perusteella pystyy katsoa kartan ja listoja kiinnostuksen mukaan. Tässä olisi esimerkiksi lähellä. Motocrossi, sähkömotocrossi, todellakin, mennään heti. Se on sovittu. No niin, morjens. Morjesta ja tervetuloa Elektri-areenalle. Mikä on meidän tämän päivän työkalu? No, tämän päivän työkalu on KTM Freeride E, täyssähkökäyttöinen motocross-pyörä. Noin 30 hevosvoimaa maksimissaan teho, 45 newtonia vääntöä ja huippunopeudet siellä 780 pinnassa. Ja... Ihan riittävät mulle. No, sehän nähdään kohta. Sehän nähdään. Sportsetter pystyy tarjoamaan liikuntakokeiluja hyvin halvalla, sillä palveluntarjoajat pääsevät myymään käyttämätöntä kapasiteettiaan kätevinä kokeiluina. Kuukausipassilla motocross-ajelumme hinnaksi tuli vajaat 4 €, siis alle viidennes normaalihinnasta. Yhdellä passilla voi saada myös vaikka esimerkiksi kuukauden kuntosalikortin. Motocross-pyörä ei ole se kaikkein tavallisen elektroniikkatoimittajan työkalu, mutta sähkökäyttöisyys antoi hommalle ihanan tekosyyn. Alkujännitys katosi pian innostuksen alle ja kohta lennettiin niin, että alastulossa rintapanssarille tuli todellista käyttöä. Miten kävi? 2000. Oh, kuule, nyt kävi silleen, että Niko oli noin sekunnilla nopea. Ai perhana. No, onneksi kiitos, olkoon. Seuraava paikka löytyy jo, pitää vaihtaa kamat. No, right. Sitten yes. Mennään. Morjens. Moi. Meillä olisi tämmönen Sportsetterin boulderointipassi. Voitaisko me tulla vähän kiipeilemään? Totta kai. No, onko se tällä selvä? Se on sillä selvä. Kiva. Kyllä. Kiitos. Hei. Minkälainen etu Sportsetterin kaltainen palvelu on pienelle lajille tai pienelle paikalle niin kuin game? Se on tosi hyvä, koska tää on vähän semmoisella paikalla, että ei tänne helposti löydä. Niin sit Sportsetterin kautta se on helppo löytää, tulla ja tänne ja tavata uusia ihmisiä ja me voidaan täällä kertoa sulle lajista ja se on täällä helppo aloittaa. Voisiko tämä ajatus laajentua siihen, että jos ei mun satu olemaan tenniskaveria tai kiipeilykaveria, että sellaisen voisi löytää? Ehdottomasti. Ja meillä on niin tällä hetkellä jo, meillä on jo sosiaalisti feature, niin sanottu social discovery featureita. Sä pystyt löytämään, mitä kaverit tekee ja tehdä löytöä kavereiden mielenkiinnosta ja mennä mukaan. Ja sitä tietenkin kehitetään eteenpäin. Me ollaan tällä hetkellä livenä Helsingissä ja New Yorkissa ja tarkoitus on tietenkin se, että ei pelkästään laajennuta paikkakunnittain kautta maittaa, vaan myös sit viedään tätä nimenomaan tätä sosiaalista liikuntaa eteenpäin. No niin, kiitoksia. Ihan huikea päivä ja ihan huikea palvelu. Nyt on vissiin aika lähteä sit unille. Itse asiassa on vielä yksi CrossFit-passi tänään käyttämättä. No ihan varmaan olisi, mutta nyt meikäläinen ei pysty, että saat mennä yksinään. Ensi kertaa. Moro. Me nähdään.